Hyvä. Kiitoksia. En suinkaan ole Katja Järstä, enkä Marita Ojala. Olen Primorikin Anne, eli tuun tuosta Pohjois-Karjalan. Olen Pohjois-Karjalan muutosagentti ja valitettavasti Katja sairastui. Ja yritin sitä eilen epätoivasti sanoa Jukalle, mutta en kerennyt sitten mainita. Eli olen nyt tämän esityksen sitten Katjan diojen pohjalta teille pidän ja yritän ymmärtää hänen taiteellista näkemystään, miten hän on luonut nämä diaesityksen. Eli perhepsykiatrinen malli, tiivis perheverkostopainottainen työote meillä tässä otsikkona. Sen verran tästä Katjasta, niin Katja on sairaanhoitaja lastenpsykiatrian klinikalla erikoissairaanhoidossa ja hänellä on pitkä työkokemus uraltaan, hyvin monenlaista koulutusta on käynyt ja erityisen tämmöinen terapiapainotteinen koulutus hänellä on. Ja Katjan työpari tuo Marita Ojala niin on myös sairaanhoitaja, terveydenhoitaja ja se mikä tekee tästä mallista mielenkiintoisen, niin Maritalla on tämmöinen bisnestausta, hän on markkinointi ja hän on insinööri. Ja Katjalle kun eilen sitten soitettiin ja mietittiin, että miten tämän kanssa tehdään tämä esitykset, jätetäänkö pois vai pidetäänkö, niin Katja kertoi, että Marita on tämmöinen sairaanhoitaja, terveydenhoitajan sydänomaava ihminen, jolla on insinööriaivot. Ja ajattelisin näin, että sitten tämä malli on muodostunut tämmöisen kahden kombinaation yhteisestä vaikutuksesta ja moniammatillisesti sinänsä aika mielenkiintoisesti. Katjan kaikkia aivotuksia en pysty tietämään, mutta voisin olettaa, että tämä on lähtenyt semmoisesta ehkä tuskasta siitä, että miten nämä meidän palvelujärjestelmät toimivat meidän maassa ja meidän paikkakunnalla ja että ehkä en enempää tätä yritäkään avata. Ja enkä myös yritä avata tätä. Mutta Sokrateeseen hän tässä aktiivisesti nyt viittaa. Silloin kun tätä mallia aloitettiin suunnittelemaan tai miettimään, tai oikeastaan tämä oli alkanut jo vähän aikaisemmin, olin hankekirjoittajana Pohjois-Karjalassa tässä, ja minulla oli ilo tavata kahta tuota äitiä, jotka olivat olleet tämän palvelun piirissä, pari vuotta, eli Katja ja Marita tosiaan on tämän mallin suunnittelija, mallin niin kuin emoäidit siellä, niin sitten kun tapasin näitä kokemusasiantuntijoita, niin kyllä tämä malli mut sai vakuuttumaan siitä, että tämä on hyvä ja varten otettava, ja nämä vanhempien palaute on ollut pääsääntöisesti, siis varmaan 99% hyvää tämän mallin osalta. Eli alkutilanne on ollut se siellä, että meillä on paljon erilaisia toimijoita ja nämä palvelutuet eivät kohtaa niin kuin perheille oikein eikä riittävästi. Ja semmoinen jaksamattomuus on yleinen ongelma numero yksi, joko toisella tai molemmalla vanhemmalla. Eli näitä mielenterveysongelmia on. Ja sitten useilla perheenlapsilla on tämmöistä laaja-alaista samantyyppistä neurologista ongelmaa ja aiempien perheiden vaikea tämmöinen kriisitilanne ja traumaattinen elämänvaihe. Joka on purkautunut ja jostain syystä kesken, niin on sitten sillä vaikuttavana taustana. Eli meilläkin Pohjois-Karjalassa on tätä ylisukupolvista ongelmatiikkaa eri palvelujen, tai ongelmatiikkaa niin kuin meidän perheissä ja asukkaissa. No mitä perhepsykiatria tässä yhteydessä sitten tarkoittaa, niin ei sitä, että kaikki hoidetaan kokonaan itse, vaan kootaan perheen ympärille olevat auttajat ja muut läheiset ihmiset niin kuin kokoamaan ja arvioimaan tarvetta eteenpäin kokonaisvaltaisesti. Eli tämä malli nimenomaan on semmoista yhdessä tekemisen mallia yhdessä perheen kanssa. Eli tämä kokonaisuus suunnitellaan perheen kanssa, eli perhe on mukana, ja huomioidaan ensisijaisesti perheen ja heidän tarpeet. Ne perheen tarpeet on äärimmäisen tärkeitä, kun mietitään sitä perheen kanssa sitä työskentelyä. Ja työntekijöiden rooli on tässä mallissa, niin auttaa siinä määrittelyssä ja palvelujen sanottamisessa, mutta he ei tarjoa valmiita pakettia perheelle otettavaksi, vaan perhe määrittää sen itse. Ja Katja on kirjoittanut tähän, että lapsella voi olla primaarisia ongelmia kiintymyssuhteessa, neurologisia ongelmia, traumataustaa, tunne-elämää, käyttäytymisen ongelmia, jotka voimistuvat, kun perheen kokonaistilanne vaikeutuu. Ja silloin voi luulla, että lähetteellä tulleen lapsen oireilu on primaari ja ensisijainen ongelma. Ja tavallaan ajatellaan myös, että tämmöinen yksilöterapeuttinen työskentely ei välttämättä aina ole kaikkein se tehokkaan. Toki ne on sitten siellä myös omalta osaltaan äärimmäisen tärkeitä keinoja.
No sitten yleensä monilapsista perheistä. Useilla perheillä on erilaisia tukia ja tukia jo olemassa ja perheellä voi olla asiakkuuksia eri paikoissa. Me kaikki tiedetään se, että meidän perheillä on monia eri tahoja, joiden kanssa he työskentelevät ja ovat yhteydessä. Ja aina hämmästyykin sitä, että aihe on täällä kastusperheen neuvolassa ja sitten he saattavat olla jossain toisessa tasossa, eikä välttämättä työntekijä tiedä sitä. Ja tämän olivat nämä mallinluojatkin sitten huomioineet ja huomanneet. Ja muistelen, että Katja kertokin, että saattoi tulla heille perhe, jolla oli 17 eri asiakkuutta eri taholla. Ja toi viimeinen lause tuossa onkin aika mielenkiintoinen, että olette tällä viikolla 7. taho, joka käy meillä kotikäynnillä, mistä olittekaan ja kenenkä asioissa. Ja tämä on varmaan aika tyypillinen, että aika moni voi tämän saman allekirjoittaa. No, perhe kuormittuu liikaa, jos auttamisvolyymi on liian raskas. Se on ihan totta. Ja perheen sisäinen ja yhteinen käsittely on tärkeä lähtökohta sekä yksittäisen jäsenen että koko perheen selviytymisen kannalla. Ja tästä me ollaan varmaan myös kaikki ihan samaa mieltä. Tämän mallin osalta ajattelisin tämän kuvan silleen, että tässä rinnalla kulkee erilaisia toimintoja. Eli on lähetteellä tulleet lapsen hoidon ja tutkimukset ja hoidot ja sitten vanhempien sisaruksen yksilöhoidot ja lähetteellä tulleen lapsen verkosto ja vanhempien sisaruksen verkosto. Eli tässä mallissa niin hoitoneuvottelut ja verkostot vuorottelevat. Ja mallin odotettu tulos on se, että koko perheen kokonaistilanteen arviointi sekä kokonaishoidon suunnitelma, esimerkiksi pikkuveljen yksilötutkimukset ja isän avohoito, isosiskon yksilötutkimukset, äidin käynnit, kotiin tulevat apukäyntien ajaksi vanhempien voimavarojen, niin nämä on niin kuin sellaisia, jotka niin kuin voi elää sinne ja olla samanaikaisestikin läsnä. Ja se, että tulos on hallittu kokonaisuus sen sijaan, että kaikki toimivat toisistaan tietämättä ja parhaassa tarkoituksessa, mutta perheen tilanne siitä huolimatta kuormittuu lisää. No sitten käsitteiden muodossa, mitä on ajateltu tästä, niin on tämä rajaaminen, mikä meillä on tänä päivänä aika monesti ollut. Ja sen jälkeen, niin kuin se ajattelen niin, että se on sitten, että lähdetään enemmän sinne joustamisen tasolle ja hajautuminen, lähdetään enemmän siihen integraatioon ja synteesin tasolle ja yksilötasosta enemmän sinne perheen tasolle ja määrittelyssä sitten lähdetään palveluperiaatteeseen enemmän. Ja sitten tässä yksilön hoitosuunnitelmassa perheen kokonaishoitosuunnitelmaa, jossa yksilön omat tavoitteet kulkevat perheen kokonaishoitoman sisällä. Ja tämä onkin nyt haasteellisempi, mutta se, että tuo seuraava kalvo varmaan enemmän sitten avaa. Mitä tässä tehdään tässä mallin aikana? Tässä voi olla, että on prosessikaavioita, perheinterventioita, verkostokarttaa apuna, perheväkivallan kartoittamista, perhetutkimusta, avointa yhteistyöntä ja tiedonsaadilupaa, koordinaatiotahoja, työparia, yhteistä neuvotteluja, käyntiä, kotikäyntiä eri tahojen kanssa ja lähetekäytäntöistä joustamista ja palveluja. Nyt minä mietin, että hän on kertonut janoittamista, mutta nyt minä en tiedä, mikä sana toi on. Mutta kaikkea tämmöistä, että tavallaan monipuolista perheen ottamista eri menetelmille, näin olen ymmärtänyt. No mikä se sitten se timantti tässä on? Ajattelen, että ne säikeet on ne, että me verkostoidutaan eri tahojen kanssa, mutta timantti on se moninaisuus. Eli tavallaan myös työntekijöinä nähtäisiin tulevaisuudessa sen timantin eri niin kuin puolelta, myös omalta sivultaan, mutta ymmärretään myös sen ydin, myös ne toisen näkökulmat tässä työskentelyssä. Eli me nähdään se niin, että ydin näyttää aina eri kulmista erilaiselta ja näkemykset täytyy yhdistää. Eli tehdään sitä työtä enempi yhdessä, enempi sen verkoston kanssa, mutta yhdessä asiakkaan kanssa. Että tämän ajattelin, että tämä on se mallin timantti. Ja mitä ovat kirjoittaneet sitten, niin että tämä yhteistyön vahvistuminen on yleensä puhelinsoiton päässä. Ja tämän laaja-alainen ja suunnitelmallinen yhteistyö erikoissairaanhoidossa, perusterveydenhoidon, sosiaalitoiminnan ja yksityisten tahojen välillä on tärkeä. Tämä vaatii työntekijältä sitkeyttä. Se vaatii yhteistyötahoa, se vaatii uskallusta, tietoa eri palvelujärjestelmistä ja sen puhelimen, että lähtee soittamaan. Mutta se vaatii perheeltä luottoa. Ajatellaan, että se voi olla pois perheen omasta vastuunkannosta.
mutta yleensä se kuitenkin johtaa toimintakyvyn parantumiseen ja hallinnan tunteen lisääntymisen ajan kanssa sekä tuo perheen asioihin sitä toivottavaa järjestystä. Joo, ja sitten miten kauan tämmöinen mallin tavallaan, kun ottaa sen käyttöön, niin se menee se aika, niin tuota Katjan kanssa puhuttiin, että 3-4 kuukaudesta niin reiluun vuoteenkin voi mennä. Tässä elettää niin kuin perheenvauhdin mukana ja riippuen sen perheen tilanteesta. Ja yleensä ihmiset ei vello siinä kriisissä, vaan yleensä ne haluaa sen avun ja tavallaan sen tuen. Ja tavallaan sitä Katjan kanssa puhuttiinkin, että monesti ihminen kun on kriisissä, niin alussa se tilanne voi kriisityäkin pahemmaksi, mutta se kriisin ottaminen tässä mallissa on hallittua, että on niitä työntekijöitä ja tukia sille perheelle. Sitten puhuttiin näistä mittareista ja että miten tätä mittarilla voi tätä vaikuttavuutta mitata, niin pohdittiin, että käyntien vähentämisellä, osastotarpeen vähentämisellä, eri jäsenten kärsimysten vähentämisellä, miten sitä voi ylipäätään mitata, työntekijöiden kuormituksella, työhyvinvoinnin lisääntymisellä, palvelujen vähentämisellä suhteessa alkutilanteeseen, vanhempien palautteella alussa ja lopussa, miten mitataan kokonaisvaikutusta, kun toimijoita on monia, tilastoja, perheen tilanteen janottamista myötä tarkasteltu ja kokemusasiakkaiden kuulemista. Ja sitten mietittiin sitä palvelun siirrettävyyttä, että miten tämä malli voisi siirtää muihin tahoihin. Nythän tämä on kehitetty siellä lasten psykiatrialla ja minun mielestä tämä on kyllä käyttökelpoinen siirrettävissä muihinkin organisaatioihin tai hallintokuntiin. Tällä hetkellä Pohjois-Karjalassa on säikeet luotu. Meillä on monia yhteistyökumppaneita ja samanmielisiä erikoissairaanhoidossa, sosiaalipuolella ja peruspalveluissa. Ja tämänhetkisen työparin kanssa, Katja on saanut uuden työparin sinne, niin hiottaan tätä mallia edelleen ja syvennetään sitä entisestään ja vanhemman voinnin arvioinnin osalta sitä kokonaisuutta. Tehdään lähetteitä, konsultaatio- ja yhteistyökäyntiä, suunnitelmia. Ja suunnitteilla on koota järjestelmällisemmin perheiltä saatuja palautetta ja kehittää edelleen sen puolia. Ja sitten yhteistyötä eri paikkakuntien kanssa, ja hän on heittänytkin kysymyksen teille, että miten teillä muilla on tämä ratkaistu, mutta ehkä siinä nyt ei vielä ole sen aika. Mutta, ja hänen henkilökohtainen unelma on tämmöinen perhepsykiatrian rakentuminen julkiselle puolelle. Ja sitten nämä kirjaamisasiat on sellaisia, mitkä monesti meitä puhututtaa. Tällä hetkellä niissä on meilläkin jonkun verran sitä haastetta. Eli ne kirjaamispojat ei aina keskustele toistensa kanssa. Arvokas tieto voi kadota ja vaatii aina työntekijän fyysisen tilan siirtymistä perheen mukana. Tämä työote vie äärimmäisen paljon aikaa. Se vaatii paljon kannattelukykyä siltä työntekijältä ja suunnitteluja ja avaamista tavoitteesta. Se, että tällaisen mallin jos lähtee, niin työntekijän täytyy olla äärimmäisen motivoitunut, koska siinä tarvitaan vahvaa semmoista, niin kuin vahvaa osaamista, mutta myös intoa siihen sen työskentelyn tekemiseen. Tarvitaan perheeseen sitä sitoutumista, sitä tarvitaan verkosto-osaamista. Täytyy sovitella, suunnitella, neuvoa, silottaa, olla rohkea ja luova, niin kuin Katja tuohon on kirjoittanut. Joo, ja tuon sanoinkin. Ja sitten se tietysti mallin tärkeä, että ei kaikki, mitä lasten psykiatrille asiakkaat tulee, niin ei kaikille tämä malli sovellus, että siinä myös pitää aika tarkkaan harkita, että kenelle tämä malli on sellainen hyvä. No sitten tarvitaan mittareita hoidon jatkuvuuden arviointiin, tarvitaan aikaa, että ihmiset voivat tehdä tämän työnsä huolella, tarvitaan pitkäaikaistutkimusta, joka lävistää palvelut ja tarkastelee tuloksellisuutta perheen tapausesimerkkien valossa, tarvitaan järjestelmällisyyttä ja luovuutta, tarvitaan niin kuin molempia. Ja tarvitaan myös sitä, että työntekijät siirtyy eri yksiköiden välillä, tarvitaan sekoittumista, joka laajentaa näitä työtapoja, tarvitaan uskallusta tarkastella omia työtapoja sekä järjestelmiä ja rakenteita ennakkoluulottomasti. Ja Katja oli sitten googlannut tätä perhepsykiatriaa tuolta netistä, että mitä se tuottaa, niin se ei tuottanut juurikaan muuta kuin, että oli niin kuin yksityiselle palveluun tarjoamien sivulle mennyt ja hän niin kuin lähestyy tätä edelleen, että voisiko tämmöinen malli olla jatkossa suuntaus Suomessakin muillakin kuin yksityissektorilla. Ja sitten lopuksi,
että tiedättekö mitä tykkään teistä niin, että halkeen, eli ajatuksena sitä, että meidän on tykättävä meidän perheistä ja varmasti me kaikki työntekijät tykättäenkin, mutta halkeaminen ei ole silti aina välttämätöntä. Kiitos. Kiitos. Melkein voisi antaa ekstra aplodit siitä, että hienosti vedit. Kyllä se vaan on niin, että kun osaa, niin osaa. Ei sille minkään voi.